kaikille ja oikein lämmin tervetuloa toivotus taas toisen SVC-studiojakson pariin. Tänään mulla on vieraana aivan ihana Sini Seppälä yhtyeestä Crimson Sun. Oikein lämmin tervetuloa toivotus myös sulle. Ihanaa kun pääsit tulemaan tänne. Kiitos, kiva tulla. Mulla oli nimittäin ihan se idea just tähän, että mä kutsun näitä laulajia tänne näin, että pääsee myös näkemään, kun mehän yleensä Sinin kanssa just tuossa vähän aikaisemmin juteltiin siitä, että kuinka harvoin näkee nyt yhtään ketään. Että nekin vähäiset muusikkotutot, joita keikoillakin näkis, niin ei nähdä. Ei nähdä, kun ei ole keikkoja, missä näkis. Just näin. Mites muuten sulla on nyt sitten tää arki tässä mennyt ja mites bändikuviot jakselee nyt sitten Crimson Sunin kanssa? No olosuhteisiin nähden ihan hyvin itse asiassa. Nyt on ihan hyvä mood päällä ja ollaan just uutta matskua tekemässä. Laulut on äänitetty nyt 3 uuteen biisiin ja taitaa itse asiassa jo kaikki instrumentit on nyt narulla, että odotellaan sieltä sitten miksejä vaan, että mitä tulee. Ja mä oon tykännyt tosi paljon, sä oot tullut Instagramissa tosi aktiivinen. Ja on yrittänyt. On saanut seuraa teidän prosessia siellä sitten. Joo. Kenen kanssa te nyt teettekö te vieläkin Moilasen Sakun kanssa? Joo, kyllä. Joo. Niin. Onko jotain uusia ippoja tulossa? No, sen verran varmaan voitaisiin sanoa, että Jakob Hansen liittyy tähän ja sitten itse asiassa mun avopuoliso Emil Pohjalainen kanssa jeesus aika paljon tuossa niinku alkutuotannossa. Okei, no niin. Joo. Et silleen ihan monta keittäjää, voisiko sanoa niinku tässä sopassa. Mut joo. Mutta onko se ollut semmoinen kuitenkin hyvä opettavainen asia? Joo, ehdottomasti. Joo, ei ole niinku liikaa soppaa. Ei. Et Saku just sitten niinku äänitti nämä kaikki viimeisimmät niinku ihan siis varsinaiset äänitykset hoiti. Joo. Et silleen tavallaan tuttua ja turvallista kuitenkin. No mikäs täällä on niinku sitten teillä suunnitelma? Et nythän mä oon kuullut aika paljon siis erilaisia näkemyksiä siitä, että kannattaako niinku tähän korona-aikaan julkaista musiikkia. Jotkut panttaa levyjään vuodelle X asti, niin onko teillä nyt joku ajatus sitten Crimson Sunin kanssa tästä? Joo, no just sillä me nyt vaan näitä 3 biisiä ollaan työstetty, että niitä oli tarkoitus nyt sitten ripotella tässä tämän vuoden aikana. Ja sitten kokonaista albumia, kylläkin niin kuin ensi vuodelle varmaan. Menee sitten. Menee, joo. Et nää nyt on semmonen, että saadaan jotain niinku freesiä uutta ja sitten olisi niinku kuulijoille jotain odotettavaa. Totta kai, ja ehkä keikkoja sitten jossain vaiheessa. Toivottavasti! Joo, tämähän on Fear of Domination-faneille sillä lailla, että meiltähän tuli nyt se ensimmäinen sinkku ulos nyt sitten tässä ja meillä on tulossa aika tiuhaan tahtiin kamaa ulos nyt sitten tämän vuoden puolella, niin mä en tiedä, että onko se hyvä taktiikka vai ei, mutta niin kun meilläkin mietittiin, että eihän se korona ja keikattomuus periaatteessa niin kuin estä julkaisemasta musiikkia. Mutta pahin pelko on, ja mitä joillekin artisteille siis kävi viime vuonna, oli se, että niin kun he julkaisivat kokonaan se albumin ja se tavallaan hävisi sit niin kuin pittiä varuutevat. Kuten me tammikuussa kyllä julkaisimme albumin, niin sehän meni sitten tavallaan. Ei se on se Fates. Joo, just se. Viime vuoden tammikuussa. Just tää. Tässä sen näkee. Joo, mä muistan sen sinisen kannen ja nimi ja sitten se olikin sit siinä. Okei, hienoa hei. Joo. Et uutta putkeen vaan nyt sitten laitetaan. Joo. Oi luoja. Okei, mutta siis täytyy sanoa, että ihailtavaa kuin nopeasti teillä on nyt ihan siis kokonainen niinku albumillinen sitten niinku uutta kamaa tulossa heti putkeen, koska yleensähän bändit ratsastaa niin kuin sillä albumilla sen 2-3 vuotta. Joo. Että tavallaan nyt se, että sit just se viime vuosi, kun se näki, että miltä nyt ehkä tulevaisuus pahimmillaan näyttää, niin sit vaan mietittiin, että parempi nyt keskittyä siis sen uuden musan tekemiseen. Että jotenkin, että pysyy meillä pyörät pyörimässä ja ettei jää sit tulee makaamaan tavallaan. Että koittaa vaan saada niinku sillaisen homman pyörimässä. Tuleeko mitään harvituksen tunteita, että kuin sille albumille nyt sitten kävi? No totta kai, koska viime vuonnahan meidän piti olla Nummirokissa, Tuskassa, ne meni kaikki sinne. Ai niitähän totta kai,
Et niitähän tietenkin ootti kun kuuta nousevaa. Et siistiä, että uusi albumi saatiin ulos ja kesällä päästään sitten festareille soitteleen uusia biisejä, mutta eipä sitten päästykään. Niin totta kai se harmittaa. Sitä mä just mietin, että mitenköhän tää tulee niinku kantautumaan niinku sitten kun niille keikoille päästään, niin osaaks fanit niitä biisejä, mitkä on siltä Fates-albumilla vai ei? Et voiko niitä tuoda siihen live-soitantaan vai ei? Vai pitääkö vaan luottaa siihen, että... Mä haluaisin luottaa siihen ja sitten ehkä niitä tavallaan ne voi olla sitten myös uusia biisejä siinä kohtaa, ikään kuin jos niitä ei livenä kuullutkaan, niin silleen ehkä voisi ajatella siltä kantilta, mutta kyllä mä haluan uskoa siihen, että niitä voi soittaa sit vielä keikoilla. Niiden vanhempien biisien ja sitten vielä ihan tuoreempienkin lisäksi. Eli ainakin niinku sinkkubiisejä. Joo, just näin. Joo. Onko teillä jotain ajatuksia, niin kun, että te boostaisitte vielä erikseen sieltä Fatesiltakin jotain sitten niin kun jossain vaiheessa? Tuliko teillä muuten mitään musavideoita tai mitään? Tuli 3. Okei, kiva hei! Kiva hei! 1 lyriikkavideo ja sitten 2 ihan musavideoa. Joo. Ei vitsi. Joo. Nyt mä en täysin muista. Anteeksi, wow. 2 lyriikkavideoa. Kato itekään muista, Joo. kun me sitten päätettiin, että julkaistiin vielä 4. Musavideo. Et silleen on 4 semmoista, niinku, mitkä on pyörinyt tuolla niinku YouTubessa asti sillä lailla, että on niinku videon tynkää tehty niille. No niin. Onko se saanut kuitenkin ihan hyvin huomioon? Ihan joo. Joo. Ja jotenkin tuntuu, että tämä Essence of Creation on varmaan semmoinen, mikä on ehkä eniten ollut semmoinen. Ja tuolla Spotifyssakin, niin että saanut noita toistoja, striimejä, niin kyllä tuntuu. Ja niitäkin aina aikaa jo yrittää itsekin sitten niin kuin postata silleen, että hei, et ootteko kattonut ja näin. Että sais sit sillain, niin kuin, että ollaan tehty viime vuonna töitä, että tässä on nyt sen työn hedelmiä. Että vaikka nyt työstetään uutta, niin koittaa sitten vähän noita, että vanhojakin muistelee. Joo. Mutta todella hyvä, ettei tavallaan niin kuin anna sen vaan unohtua ja näin, koska niin kuin tässäkin huomaa sen, että kun sitä musiikkia varmasti rupeaa tulemaan nyt kans ihan sikana kaikilta artisteilta, niin sitten se volyymi hukuttaa sitten näitä. Sepä se. Teidän jutusta mä vaan muistan, itse asiassa mä en muista viime keväästä ihan hirveästi yhtään mitään. Se oli niin jotenkin niin järkyttävä se, että yhtäkkiä kaikki vaan pysähtyy maaliskuussa ja koko maailma vaan seisi ja kaikki, Se oli kyllä siis, ei sitä jotenkin osannut kuvitella sit kuitenkaan, että tulisi käymään niin kuin näin radikaalisti, mutta se oli kyllä aika pysäyttävää, joo. Mutta toivon mukaan, siis kun meillähän piti kans olla Fodin kanssa keikalla tuolla Numirokissa ja mitä kaikkea, niin jos hyvin käy, niin ehkä tänä kesänä. Joo, mäkin toivoa vielä niin kuin elättelee tässä. Mutta niin kuin tuossa siis aikaisemmin Sinin kanssa juteltiin näistä keikoistakin vähän se, että olisi kiinnityksiä justiinsa kesän festivaaleille, mutta sitten on vähän semmoinen olo, että uskottaako nyt odottaa ees? Niin, että ootko silleen, että nyt on kova noste, nyt ruvetaan boostaa somessa, vai ootko vaan silleen, no kattellaan. Niin. Että tää on hieno juttu, mutta niinku, katsotaan jos tapahtuu. Että joo. Niinku, joo. Tai jotenkin niin sillain nuoralla kävelyyn nyt kyllä, että aina oottelee, että mitä uusia rajoituksia sieltä taas paukahtaa. Joo, mutta nyt nyt tuli se Suomi-korona-versio, vaan se vittu torille. Joo. Bring it on, bitch, joo. Huhhuh. Mutta että mikä sua auttaa silleen tällä hetkellä niinku jaksaa kaikista eniten tätä tämmöistä niinku epävarmuutta? Kyllä mä uskon, että se on silti se uusien biisien tekeminen, että meidän kitaristi Joni kovasti on tehnyt uusia demoja, koko ajan puskee, että arvostan kyllä sitä, että se jaksaa painaa, että sittenhän siinä on tavallaan mulle sit niinku matskuu miettiä niitä lauluja ja tunnustella vähän, että minkälaista uutta voisi sitten poikia niistä, niin kyllä mä sanoisin, että se uusi musa on kuitenkin se, että se on kuitenkin, että toivottavasti ainakin jossain vaiheessa saadaan kuitenkin ulos, niin kannattaa käyttää just tää aika sitten siihen, että työstää niitä huolella. Niin mä ajattelisin, joo. Mutta onko se heijastunut ollenkaan tavallaan semmoinen tää epävarmuus niinku siihen tulkintaan tai lyriikoihin? Vai vaikuttaako se yhtään siihen tekemiseen? Kyllä, joo. Ainakin
No meillähän siis lyriikoita kirjoittaa kaikki bändin jäsenet, Joo. mikä on varmaan ehkä aika epätavallista, mutta on niin kuin näistä vallitsevista olosuhteista on syntynyt lyriikoita kyllä. Kyllä, joo. Et se on ehkä semmoinen, mikä purkautuu tuossa. Ja tietysti mä en voi Jonin puolesta puhua, mutta voi olla, että hänenkin sitten että tulee niinku se fiilis tai motivaatio tai joku inspis biisin tekoon niinku jostain nyt, mikä liittyy tähän, millaisessa tilanteessa me nyt eletään. Niin. Mutta laulullisesti en koe, että ainakaan mitään sen enempää melankolisempaa niin kuin tämän vallitsevan tilanteen vuoksi niin kuin tulisi tai muuta. Ei tarvitse hirveän vääntää sinne säröön Joo. Ainakaan vielä. Niin katsotaan kun tilanne jatkuu. Näinpä. Rupeaa tulee Crimson Sunilta black metallia sitten. Joo, we'll see. Genre muutos. Tai genre loikkaus. Joo, se on aika hieno. Miten te olette muuten bändin kanssa nähnyt tässä korona-aikana sitten, että kun tehän asutte vähän kaikki siellä sun täällä? Joo. Joo. No vähemmän tietysti nyt kuin ennen koronaa, just kun ei me nyt tietysti olla siis treenattu juurikaan, koska ei ole keikkoja, joita varten treenataan, että jokainen sitten niin kuin omillaan treenailee niitä omia suorituksia varten siis niin kuin levylle. Joo. Et sitä ehkä lähinnä, mutta että ja äänityksissäkin kaikki tietysti niin kuin vuorotellen käyneet, että siinäkin vähän silleen, että monesti on ollut silleen, että sitten on tullut vaikka joku niin kuin messiin ihan vaan silleen kattelee ja fiilistelee ja tsemppaamaan, niin nyt ei sitten semmoistakaan ollut. Okay. Että, ja tietty kun nuo aikataulut nyt sitten menee aina vähän niin kuin omien menojen mukaan, niin totta, kun on perheitä ja kaikkea muuta. Niin, sepä, joo, tällaisia isoja muutoksia on tapahtunut kyllä, että se ei ole enää sitten ihan niin selvä homma, että voi vaan ottaa ja lähteä milloin huvittaa, sillain, niin. Mutta joo, siis aika vähän niin kuin porukalla ollaan nähty. Ei sitä tavallaan ehkä ajatellut, että meillä on WhatsApp-ryhmä, missä me siis tosi tiiviisti päivittäin pidetään yhteyttä, niin se ehkä niin kuin korvaa tätä, ettei ole niin kuin semmoista face-to-face niin kuin välttämättä. Ja kun mä oon kuullut kans niinku tämmöisestä, että voidaan lähteä etääntyä ja tällä lailla, että sitten meillä esimerkiksi Fodin kanssa me nyt kuitenkin pyritään siihen, että kerran viikossa on treenit, että me treenataan näitä äänitettyjä biisejä ja kuvitteellisia keikkoja varten, kyllä. Mutta kyllä on huomannut se, että kun ei ole niitä keikkoja, niin kyllä se into siihen treenaamiseen tulee, siis heittelee välillä kyllä aika pahasti se motivaatio, että miksi mä nyt tulisin tänne, että mieluummin voisin vaikka katsoa Netflixiä himas, mutta sitten samalla se olisi kuitenkin sen bändikin kannalta ja yleisen tekemisen ja bändikunnon ja keikkakunnon kannalta ihan tärkeää niin pysyä siinä treenin syrjässä kiinni. Joo, ihan totta. Ja kyllä niin kun miettii, niin olisi kyllä hyvä, että niitä treenejä olisi niin kuin myös tässä korona-aikana, koska kyllä niitä keikkojakin sieltä jossain vaiheessa taas tulee. Ei tämä niin loputtomiin voi kestää. Että pitäisi niin myös Eikö? We'll see. Mut joo, et sitä ehkä voisi niinku parantaa kyllä. Joo. Et sitä voisi olla enemmän. No niin, tästä tuli tämmöinen sparraus. Kyllä, selvästi, joo. On hyvä. On tosi hyvä. Joo. Mutta mun mielestä on, siis täytyy sanoa kuitenkin, että on hyvä olla hyvä rytmi siinä niinku treenaamisessa, mutta sitten samalla tää tämmönen uusi arki on, mä oon jo löytänyt sieltä kyllä paljon hyvää myös. Että aikaisemmin kun oli keikkoja ja semmoista niinku, se meinasi kippaa vähän niinku suorittamisen puolelle kans välillä, että piti olla reeniä kun tulee keikkaa ja siellä semmoisia tiettyjä paineita, niin nyt on saanut päästää niistä irti ainakin itse ja niin on löytänyt laulamisen ilon niin sanotusti. Joo. Et se on kyllä hyvä asia. Ja itse asiassa nyt kun sanoit ton, niin ehkä jollain tavalla sen myös itse voi kokea, että kun ei just sitä keikkaa varten, joka on aina kuitenkin sit sillä tavalla suoritus, vaikka siitä nauttii ja se on kivaa ja muuta, mutta että se kuitenkin aina jännittää. Ja se pitää mennä kerrasta oikein, niin sulla ei vaan ole mahdollisuutta. Anteeksi, lauloin hieman alavireistä tuossa, otetaanko biisi uudestaan? Joo, just näin. Kun täytyy sanoa, että esimerkiksi näistä äänityssessioista, niin että ne on mennyt varmaan nyt kivuttomammin kuin koskaan aikaisemmin. Että jotenkin, että on ollut itsellä tosi hyvä fiilis. Mä en tiedä, se voi johtua kaikista muistakin asioista, mutta et musta on ollut jotenkin semmoista vapauttavaa ja kivaa niin kuin treenata ja laulella kotona nyt. Et ehkä se on tää
tää Tosi- korona-aika tai joku, Joo. mutta Että häviää se paine sieltä Joo. tavallaan. Joo, kyllä. Joo. Niin mä toivon, että se kantaa sit myös sinne asti, kun ne keikat taas joskus alkaa. Että semmonen joku zen ehkä voisi jäädä jonnekin tänne sisimpään, täytyy mutta olla, we'll see. Joo, sit täytyy olla rehellinen, että mua jopa vähän on pelottanut just se, että mitäs sitten kun keikat Joo. alkaa taas, että puskeeko se tavallaan tekemisen pakko taas siellä. Niin. Vai saisiko pidettyä tän niinku the essence of Niin, creation? kyllä, niin. Näinpä. Noin. Oh. Yritän päästä yli tästä. Niin, mutta se, just se tekemisen, laulamisen ilo, Joo, minkä äärelle on nyt taas päässyt. Ettei siitä tule suorittamista ja semmoista. Niin siitä olisi tärkeää kyllä, että saisi pidettyäkin. joo, samaa mieltä. Jos niinku tästä hetkestä ja just siitä, että kun ajatellaan tulevaisuutta ja muuta, niin miten sä niinku näet, että mihin tää olisi menossa ja niinku, mitkä fiilikset sulla ylipäätänsä on niinku kaiken suhteen? Et onko semmonen vielä, että jaksaa tsempata ja jaksaa yrittää ja näkee tavallaan valoa tunnelin päässä, että kyllä tää tästä. Towards the light. Ne. Tästä tuli ketä. Tää on mahtavaa. Ei jumakeuta. No niin, me voitais tehdä tää haastis vaan sillä lailla, että puhutaan vaan Crimson Sunin biisien nimillä. Joo. Indeed. Mut siis joo, kyllä mä näen sitä valoa siellä tunnelin päässä. Joo. Et jotenkin, kun jo tätäkin vuotta kuitenkin povattiin silleen, että kyllä se asettuu, tai semmoista varovaista oli, mutta okei, ei se asettunut, mutta kyllä niin kun nyt on rokotteet ja kaikki, niin kyllä mä uskon, että ensi vuoden on pakko jo olla semmoinen niin kuin normaalimpi niin sanotusti, että voisi jo ajatella, että siellä niin kuin nyt viimeistään olisi ne festarikeikat ja muuta. Ja kyllä sekin, että kun me tehdään tota uutta matskua kuitenkin koko ajan tässä ja niin kuin saadaan sitten jossain vaiheessa niitä biisejä pihalle, niin sit kiva taas nähdä, että ja mä uskon, että ihmiset haluaa kuulla kuitenkin uutta musiikkia niin kuin bändeiltä ylipäänsä, että jotenkin kun ei niille keikoille just pääse, niin saa kuitenkin uutta musaa kuultavaksi ja näin. Niin kyllä mä uskon, että siinä musiikissa on se voima, niin kuin anyways. Joo. Koska mä oon huomannut teilläkin, Crimson Sunilla on siis niinku hyvä fanipohja. Ihmiset on niinku intohimoisia teidän suhteen, haluaa tukea teitä. Teidän keikoilla on näitä niinku ei perusfaneja, kun nämä vakifanit, jotka on aina siellä. Ja siis se on aina, niin kuin minä, koska mä oon siellä. Ja sitten mä näen ne samat ihmiset ja silleen, no ahaa. Mutta se, että teidän musa on aina niin voimaannuttavaa ja siitä tulee aina niin hyvä mieli. Joo. Free from it all! Noin. Okei, noin. Mut se on kiva kuulla, kyllä. Koska mä laulan aina ihan täysin siellä keikan mukana. Noin. Mikäköhän mun punainen lanka oli? En tiedä. Mutta seksi mä olin sillä, kun teillä on se vetovoima kuitenkin siinä, että kun tulee uutta musiikkia, te pidätte ittenne relevanttina ja niin kuin ilmoitatte myös faneille ja myös itsellenne, että olette ihan elossa ja tekemässä tätä, koska useimmat, ettei tapahtuisi tavallaan sitä virhettä, että ei tekisikään yhtään mitään. Jotkut bändit on mennyt siihen ja sitten se ei ainakaan tee kauhean hyvää. Ei, koska kyllä mä uskon, että nyt just etenkin kun taas jälleen niille keikoille ei pääse, niin sit ihmiset kuitenkin ehkä seuraa niitä bändejä, joita he kuuntelee, että silleen tapahtuu siellä mitään ja onko tulossa vaikka uutta matskua tai muuta, niin uskon kanssa, että tekee kyllä hallaa, että jos sit bändikin vetäytyy johonkin horrokseen niin kuin korona-ajaksi, että sit se voi olla vaikeaa sen jälkeen, kun taas kaikki normalisoituu, niin sieltä rupeaa niinku puskee. Että oltiin me itse asiassa täällä näin. Joo, että oltiin me olemassa. Joo. Niin siksi jatka vaan niiden Instagram-tarinoiden ja videoiden tekemistä ja ihmeessä, jos saisit muitakin bändin jäseniä sieltä, niin Joo. Mä oon kovasti yrittänyt, mutta täytyy vähän lisää koittaa sillä boostaa, että muidenkin naama on ihan hyvä näkyä siellä välillä. Koska muuten Joni leikkasi ne hiuksensa? Koska mä en ihan muista, että Joo, ei oo vielä yhtäkään keikkaa vetänyt tällä uudella lookilla. Joo, että se on tapahtunut ihan tässä nyt niinku. Kai Jukalla on vielä tukka päässä. Jukalla on tukka. Tukka. Ja parta. Joo, kyllä. Joo. Joo.
No, siihen Jukalle vaan terveisiä. Tukka Jukka. Voi luo. No niin. Ehkä loppukaneettina kans vielä kun on näin mahtavia ihmisiä ja bändejä niin kuin Crimson Sun ja Sini, niin muistakaa ihmeessä tukea näitä yhtyeitä tässä niin kuin korona-aikaa kuuntelemaan musiikkia, ostamalla merkkaria. Onko teillä näitä huppareita muuten myynnissä ihan vaan by the way, kun on No itse asiassa näitä oli semmoinen special edition systeemi, mutta me yritetään näitä saada takaisin sinne meidän verkkokauppaan, koska näistä on kyselty. Koska tää on ollut mun päällä nyt muutamissa just päivityksissä ja videoissa, niin yritämme saada näitä. Joo. Aivan sairaan makea. Joo. Että niinku, joo. Mutta teillä on verkkokauppa. Kyllä, joo. Bandcampista löytyy, joo. Ai Bandcamp, okei. Okay. Joo. Onko sulla Sini vielä jotain, mitä sä haluaisit sitten sanoa kuuntelijoille, katselijoille, faneille, ihan kelle tahansa? Kiva kun katsoitte. Ja tosiaan pysykää kuulolla, me ollaan työstämässä nyt uutta matskua ja varmaan jotain videotakin koitetaan sitten jollekin näistä biiseistä väkertään, niin tämän vuoden aikana, toivottavasti kevään kesän aikana saadaan ulos sitten uutta biisiä, niin olkaa kuulolla. Ja toivottavasti nähdään keikoilla, jos joskus jos ei tänä kesänä, niin who knows when. Joo. Mut joo. Joo. Ja jos on jotain terveisiä, mitä haluatte Sinille lähettää, niin voitte jättää kommenttia tonne alas. Ja mä laitan linkkiä kuule Crimson Sunin asioihin tonne kommenttiboksiin myös. Pääsette sieltä ihmettelemään, mitä he tekee sosiaalisessa mediassa ja suoraan musiikkiin ja pääsette kuuntelemaan ja kuluttaa ja nauttimaan. Semmosta. Kiitos Sini. Kiitos Sara. Ja kiitos teille. Nähdään seuraavassa jaksossa. Me jatketaan täällä vielä juttuja. Hei hei. Hei.